Öö, mä en kyllä yhtään tiedä, mitä mä selittäisin tässä videossa, mutta mä nyt päätin tehdä tän. Nyt on siis sunnuntai ja mulla ei ollut oikein mitään tekemistä, niin ajattelin tehdä tän videon, kun tätä oli pyötti niin paljon. Ja sori, että mun käsi vähän tärisee, kun täällä on vähän kylmä. Oon rannalla ja täällä on tosi ihanat maisemat. Silleen. Ja joku sanoi, että voisin tehdä niinku ihan kuulumisista videoa. Mut siis, ja kaikkea mitä mä oon tehnyt. Mut siis mä en oo oikeesti tehnyt yhtään mitään. Esimerkiksi nyt viikonloppuna siis olin lähdössä semille, mutta on mun käsi jo hias. Jos mä oisin mennyt sinne, niin mä en oo saanut mun puhelinta. Niin sit mä en mennytkään sinne ja mä sain tän puhelimen. Niin sit mä olin vaan kotona ja niin. Ja joku sanoi kans, että mä voisin kertoa mun lävistyksistä. Niin no mä nyt voisin jotenkin pikaisesti kertoa, mä en oikein tiedä missä mä kertoisin, mutta siis ensimmäinen lävistys, minkä mä otin, niin kuin semmonen lävistys, oli smiley. Ja se on mulla vieläkin, mutta se ei oikeesti näy, koska se koru on semmonen, tai siis se koru menee silleen, se nousee silleen jännästi. Sori nyt, kun tää on vähän tyhmän näköistä varmaan. Siellä se on. Ja otin sen ihan 7 alussa muistaakseni. Sori oikeesti, että mun käsi tärisee, että on varmasti tosi ärsyttävää katsoa tätä videoa. Mutta otin sen 7 alussa. Ja joskus, olisiko 7 puolivälissä ollut, otin septumin. Siis mä laitoin itse semmosella pienellä nuppineulalla, eikä hakaneulalla. Sitten mä laitan siihen semmosen korviksen, semmosen tämmösen pyöreen. Siis sitten mä sain Tiialta siihen tommosen oikein krun aika vasta, tai siis niin. Sitten septuin mä föllin jostain vaatekaupasta semmosen ison hakaneulan ja mä tein sen sillä. Se oli ihan tylsä. Siis se neula, mä tein sen niinku kaverilla ja niinku joo. Se meni vähän vinnaan. Sen huomaa kun sori nyt tästä on varmasti tosi tyhmän näköistä, mutta siis se meni vähän vinnaan, sen huomaa kun niin, en mä tiedä siis se on silleen vähän vinossa, mutta se ei silleen hirveästi näe, niin ei silleen haittaa. Mutta se on ollut mulla nytten 2 vuotta. Ei. En mä tiedä kuinka kauan se on ollut mulla. Siis vuoden tai 2 vuotta. En mä tiedä. 2 vuotta. Onko siitä oikeesti niin kauan? Joo, en mä tiedä. Mut siis sitten seuraava lävistys, jonka mä otin, oli napakoru. Joo. Ja sen mä otin viime vuoden tammikuussa. Ja
Jenni suostutteli, mutta hyi mun käsi, ihan punainen. Joo, koska täällä on niin kylmä, niin Jenni suostutteli mut siihen. Sitten se niinku, Jenni piti siitä kiinni, siitä mun niinku ihosta. Sitten mä työnsin sen neulan läpi, mä vaan kiljuin tai siis mä silleen kiljuin, mä olin silleen kun mä työnsin sitä niinku läpi. Niin. Sitten mä laittin siihen semmonen korvis, semmonen pyöreä, ja koska ei ollut sillä niinku tarpeeksi pientä korua. Sitten mä laitoin siihen semmosen 1,2 korun. Sitten kun se oli parantunut, niin mä laitoin siihen 1,6 korun. Ja mä voisin nyt vaikka näyttää sen. Hetkinen. Noloa. Okei, Siinä. Se on kasvaa vähän ulos. Tai siis se kasvaa ulos. Siis se on niinku mennyt ihan siihen pintaan se koru. Ja joo, sit seuraava. Otin elokuussa, kun koulut oli just alkanut, niin snakebitesit. Ja mä laitoin ne itse. Ja niin. Niin, en mä oikein tiedä, mitä mä kertoisin niistä. Porukat ei oikein tykännyt niistä, ne vähän huusi ja käski ottaa pois ja silleen, mutta mä en ottanut niitä pois, niin sitten ne vähän niinku tottu ajatukseen. Ja mulla on nytten tässä toisessa tämmönen hevosenkenkä, koska sain sen Jenskiltä ja ei oo toista, koska Jenskillä on vaan niinku toisella puolella koru. Ja silleen. Se on nyt niinku lainas mulla. Ja silleen. Ja sitten Kristiinan laitoin. Milloin mä laitais? En mä oikeastaan tiedä. Mä en tiedä kuinka kauan siitä on. Mut siis laitan senkin itse. Ja siinä on semmonen banaanikoru. Semmonen vähän niinku napakoru, mutta ne pallot on samaan kokoisia. Ja niin. Se lähti sille kasvaa ihan pikkusen ulos, niinku se siitä vähän niinku ylemmästä puolesta. Mutta ei se silti ole kasvanut ulos ainakaan vielä. Niin. En mä oikein tiedä, mitä muuta mä tässä kertoisin. Juu. Joo, mun hiukset on nyt tällä hetkellä tämmöiset vähän niinku valkoiset. Melkein. Niin. Ja mä koitan, tai siis mä oon kyllä sanonut tän ennenkin, mutta siis mä voisin koittaa tehdä niinku viikoittain niitä vlogeja. Mutta en tiedä onnistunko siinä, niin en oikeastaan voi luvata. Mut sanonpahan vaan, että niin. Mutta vielä kerron sori siitä, että mun käsi tärisee. Täällä on oikeasti tosi kylmä, mun hiuksetkin on jäässä ja mun käsikin on ihan jäässä. Niin. Mutta tästä tuli taas vähän pitkä video, mutta sori siitä. Ja pitäkää hauskaa viikko
ja hauskaa sunnuntaita kaikille. Ja tilatkaa kanava ja kyselkää multa Askissa kaikkea siistiä, koska on aina kiva vastailla kysymyksiin, vaikka ne olisikin vähän semmosia ärsyttäviä. Ja vaikka mä vastaankin vähän vittumaisesti, niin on niin silti ihan kiva vastailla. Mut joo, heippa!